Velkoja. Velkoja. 5 tonnia. Jokaisen luo Ismo. sekä Pesäpallomailla. heti huomenissa tyhjentävät Osteri. laatikon. Kaakeleita. Tuo, Ananakset. tuo, Luumukisseliä. jokaisen luo. Kun on aamuvuoro ja laulaa Annetti. vuoro, silloin Ismo. onnellinen on. Osteri Ossi. Tuntee jokainen, iloisesti vilkuttaa. Terve. Hei, hei. Hei. Oveen koputetaan juuri nyt. Avaa. Ovi auki. Itse kirjeen saa. Velkoja. Varasta. Kaakeleita. Tuo 5 tonnia. jokaisen luo. Mulla on pesäpallomailla. Kun on aika parhain, silloin Ismo. Sonne. on. Silloin Laitela. onnellinen on. Laitela. Osi on.